Terve. Nyt on tullut toi Hengen ja tiedon messut. Tai siis siitä se reportaasi. Ja häpeilemättömästi mainostan sitä minunkin kalanavan tilaajilleni suomen kieli, niin vaikeata. Mutta tosiaan linkit alhaalla perinteiseen tapaan, ja sieltä löytyy niin YouTuben kuin muun TV-linkkiä, mutta please käykää mieluummin siellä muun TV:n puolella. Ja jättäkää toki jotain kommenttia, palautetta ja niin edespäin, niin jos on jotain tikkaa, niin tiedän mitä korjaan. Ei kauheasti auta se, että vittu mitä paskaa. Se vain kertoo yksittäisen ihmisen mielipiteen, jolle ei ole mitään väliä. Eli rakentavaa kritiikkiä. Fiiliksiä kyseisestä matkasta ja muusta sen sellaisesta, niin sanoisin, että oli ihan mukavaa. Ei tietenkään missään määrin yhtä sekopäistä porukkaa kuin tuolla kosmisilla pääräpäivillä. Anteeksi. Ja tää oli tietenkin kuluttajapuolen juttua, eli siellä aika paljon haluttiin ukottaa ihmisiltä rahaa, mikä on tietenkin ihan järkeen käypää kapitalistisessa systeemissä. Mennäänpäs tuonne perinteisen kirjahyllyn puolelle. Siellä oli muutamia sellaisia kohtia, mitä mä en tainnut itse siinä haastattelun aikana sitä tajuta. Eli esimerkiksi tämä Rajatiedon keskuksen tyyppi, mä mietin, että muotoiliko se huonosti sen lauseensa, vai tarkoittiko sitä oikeasti? Ja mä luulen, että se voi ehkä oikeastikin tarkoittaa sitä. Eli hän sanoi siinä, että joku on totta niin kauan kuin, en muista seuraavasti, voi sen tietenkin tarkistaa, mutta joku on niin totta, kunnes sitä ei voi tieteellisesti epätodentaa tai et voi sanoa, että se on väärin. Niin se on niin kauan totta. Mielenkiintoinen väite. Siinä mielessä mielenkiintoinen väite, että se on aika outo. Koska jos kaikki, mitä me väitetään totta niin kauan kuin ne todistaa vääräksi, niin sä voit hetken miettiä sitä, mitä se tarkoittaisi. Noin, sä mietit hetken. Joo, eli siinä on semmoinen tietty ihan käytännöllinenkin ongelma, mutta mennään myös ihan tänne päättelykykyyn, järkeen ja muun tällaisen jännien ominaisuuksien käyttöön. Eli tieteessä on tämmöinen kuin paras mahdollinen selitys, ja nyt tietenkin erotellaan vähän mennään luonnontieteisiin enemmän. Eli paras mahdollinen selitys. Mikä on paras mahdollinen selitys? No, se on sellainen selitys, että todisteiden valossa ja sen hetkisten tutkimusten valossa se vaikuttaa todennäköisemmältä. Sillä on enemmän puoltavia tutkimuksia ja todistusaineistoa kuin sillä vanhentuneella tai vanhemmalla selityksellä, teorialla, sen sellaisella. Ja se korvaa sen. Mutta tietenkään tämä ei tarkoita sitä, kuten monet, jotka eivät ymmärrä tiedettä, että se vanhempi selitys, että nyt yhtäkkiä se olikin täyttä valetta ja nyt meillä on ihan täysuus totuus, ei se tarkoita sitä. Se tarkoittaa vaan sitä, että me löydettiin parempi selitys. Ja sekään selitys ei välttämättä ole totta. Tarkoituksena on se, että me voidaan ennustaa tulevaisuutta, eli se ei nyt tarkoita mitään kristallipalloa tai mitä laskelmoidaan jotain lottonumeroita, vaan sitä, että meillä on painovoima. Mä voin aika hyvin ennustaa sen, että jos mä heitän tämän tietyllä voimamäärällä X, että kuinka pitkälle se lentää ja mikä se liikerata on. Ja se on totta joka kerta, kun mä teen sen. Tietenkin riippuu ympäristöstä, tuulennopeudesta ja sen sellaista hauskaista jutusta. Mutta se voidaan ainakin sitten simuloida. Eli tulevaisuuden ennustamista. Kuten totta kai myös ilmiöiden selittämistä. Ihan tämä tiedon perusluonne. Ja ne vanhemmat mallit, teoriat, muut mahdolliset selitykset, niin ne onnistuivat siinä, mutta eivät yhtä hyvin kuin se uusi, joka nyt tehtiin tai kehitettiin. Tällä tavalla tiede toimii. Ja ennen kuin joku repii pelihousuja, niin tosiaan tiedettä on vähän vaikea selittää kauhean mustavalkoisesti, eli me ei voida vaan tehdä joku hauska periaate, joka menee yhteen lauseeseen, ja sen jälkeen me tiedetään kaikki tieteestä, ja
kaikki tiede tiivistyy siihen ja se pystyy selittämään kaiken, mitä tieteessä tapahtuu, niin ei. Esimerkiksi falsviointiperiaate Popperin ajoilta, niin se toimii aika hyvin tiettyihin tällaisiin ehdotuksiin ja teorioihin, mitä on tehty, mutta sitten taas se toimii aika huonosti toisiin. Et se on enemmänkin työkalu, joka tuntuu ehkä siltä, että sitä voi käyttää tietyissä tilanteissa, mutta tietyissä tilanteissa ei. Mutta se hyvin estää sellaisten tieteiden kehittämisen, jotka tekevät semmoisen systeemin, että se on aina oikeassa. Ja tässä esimerkkinä vaikkapa Karl Marxin historian teoria siitä, että kaikki tämä historiallinen kehitys tai kaikki historiallinen konflikti on luokkasotaa, niin näin voidaan nähdä aina. Sä voit aina tulkita asiat näin, mutta se ei tarkoita, että se on oikea tulkinta. Samalla tavalla tässä psykoterapiassa meillä on tämmöinen epämääräinen musta möykky, jota ehkä tai ehkä ei ole olemassa nimeltä alitajunta. Ja silläkin voidaan selittää ihan kaikki, tai siis tulkita, mutta se ei välttämättä ole oikea tulkinta. Ja se on osittain hidastanut psykologian ja terapian kehittymistä, mutta totta kai myös vienyt uusiin kehityssuuntiin ja auttanut sitä. Mutta jos se olisi ollut ainoa, niin me oltaisiin vieläkin siellä Freudin ajoissa riisumassa vaatteitamme ja simuloimassa syntymistä. No ei sentään, mutta kuitenkin. Mitä muuta? No en tiedä, siinä muuta. Se oli ehkä ainoa mielenkiintoinen mikä jää päähän. Taisi itse silloin kuulla se jotenkin väärin, että jotenkin ne kaikki nämä tämmöiset ehdotukset, teoriat ja muut, että odotellaan vaan sitä, että jos ne voidaan, että ne laitetaan sen tieteellisen metodin uhriksi ja katsotaan mitä tulee ja sen mukaan eletään, että mä jotenkin kuulin sen päässäni väärin, valikoiva kuulo minkäs voit, mutta nyt kun katsoin uudestaan, niin tajusin, että hetkinen sanakin noin. Sitten tietenkin se, että oli tää energiahoitoja tarjoava toho, joka ei sano mulle mitään. Aika varmasti joku tietty bisnesmies kattonut, että hei, nyt on hyvä ukottaa ihmisiä, koska tiettyjen tutkimuksien mukaan talouslama vaikuttaisi huuhaan määrään yhteiskunnassa. Joka tuntuu ihan uskottavalta selitykseltä, kun nyt miettii huuhaan kasvua Suomessakin. Mutta nähnyt jonkun hyvän ukotuslähtökohdan ja ottanut vaan kasan erilaisia vaihtoehtohoitoja, tunkenut yhteen yhdeksi möykyksi ja lähtenyt myymään sitä ihmisille. Mutta siis se, että kyseisiä hoitoja tarjoava tai siis semmoinen työntekijä siinä, taas kerran mä en tiedä, muotoiliko se väärin, antoiko se ymmärtää väärin, tai niinku, sanoiko se vähän niinku väärin, mutta siinäkin, että monestihan näitä hoitoja sanotaan, että ne on niinku tämmöinen korvaava, tai ei korvaava, vaan siis tämmöinen niin kuin lisäjuttu, mitä tehdään. Eli kun saadaan vaikka jotain syöpähoitoa, niin sen lisäksi voidaan tehdä näin. Mutta siinä oli mielenkiintoista, että se mietti sitä, että se voisi korvata sen. Eikö täydentä voisi sanoa, mitä vaihtoehtohoitopiirit käyttää. Niin, että voisi korvata, täydentää sitä syöpähoitoa. Mutta se sanoikin, että se voisi tosiaan korvata. Ja se oli semmoinen, että okei, nice. Mulla riitti vaan, että mä saan sen nauhalle, että mä en jaksu siitä enää painosta enempää. Mut se on tosiaan mielenkiintoista. Ja se on senkin takia mielenkiintoista, että tähän liittyy itse vielä Ylen MOT-ohjelma, jonka oikeastaan myöskin laitan linkkinä tänne, koska itse asiassa he myös olivat hengen tiedonmessuilla, niin se on aika hyvin liittyy aiheeseen. Siinä on tämmönen terapeutti, joka nimenomaan tätä psykoterapiaa käytti hyvä seksuaaliseen hyväksikäyttöön ja ottaakseen rahaa ja saadakseen sitten naisilta yllättäen ottaa asiakkaikseen vain naisia, koska Mutta siis ongelma on se sama, mikä siinä MOTin dokumentissakin, että ihminen on haavoittuvassa tilassa. Eli jos sä saat syöpädiagnoosin, siis riippuen syöpädiagnoosista, mutta kuitenkin aika lailla kaikki syöpädiagnoosit on ikäviä, niin on se hetki, että hei, mä on kuolevainen, ensinnäkin se, että se tajutaan, jota ihmisen on vaikea tajuta, niin tajutaan se oikeasti, ja sitten se, että on hyvin epätoivoinen.
sellaisessa tilanteessa on oikeastaan aika sama, mikä on kyseisen henkilön yleissivistys, mikä on kyseisen henkilön ymmärrys, lääketiedettä ja muuta kohtaa, että ihan hyvin lääkärikin voisi mennä tämmöiseen hoitoon. Ja siinä on se, että on aika paljon tämmöistä toiveajattelua, ja lääketieteilijät ei ole mitään semmoiset ihan mahtavaa, hei siis tämä meidän syöpähoito, niin 100% parantumisvauhti ja kaikkea tämmöistä, ne ei ole kauppiaita, niillä ei ole mitään brändiä, niillä on vaan tilastot, johon ne vetoo, jotka on absoluuttisia. Että hei, okei, sulla on 30% mahdollisuus kuolla. Mutta tietenkään missään vaihtoehtohoidossa ei puhuta tästä ollenkaan, mikä se prosentuaalinen määrä on, ja se periaatteessa on 100%, tai siis se hoidon tehokkuus on 0%, ja sitten se, että jos se toimii, niin sitten se johtuu siitä vaihtoehtohoidosta, jos ei se toimi, niin sitten se on se yksilön vika. Tai se yksilö oli niinku väärä. Et se toimii joillekin, ja joillekin se ei toimi. Mystisiä nämä Jumalan tiet. Kuitenkin kyseinen henkilö on heikossa asemassa ja hän hakeutuu helposti toiveajatteluun. Lääkärit ei oikeastaan sitä tee. Totta kai heillä on kaikkea, että hei, kaikki menee hyvin, sun pitää vain kestää tämä prosessi, mutta he eivät voi valehdella niistä tilastoista, vaan he kertovat sen totuuden, että hei, tässä on tämmöinen riski. Sitten, mutta kun tätä vastuuta ei ole ollenkaan vaihtoehtohoitoa tarjoavilla ja eikä niitä oikeastaan kiinnosta, eikä niillä oikeastaan voikaan olla mitään tilastoa, ja he tietenkin yrittävät saada mahdollisimman paljon rahaa. Ja sitten tietenkin on se tietty pieni ryhmä uskomushoitoja tarjoavissa henkilöissä, jotka haluat rahaa, mutta sitten on niitä, jotka oikeasti uskovat siihen uskomushoitoon, mutta sillä ei kauheasti väliä lopputuloksen kannalta. No mä en ole kyllä sanoisin, kun se on liian vähän kahvia. Joo, nämä termistöt siis. Mulla tein tästä videosta vähän vaihtoehtohoidot, mutta mulla tuli mieleen siis uskomushoidot. Ja se on mun mielestä hyvä termi. Joidenkin mielestä se on loukkaan, mä en näe miksi, koska siitä se loppujen lopuksi on kyse. Eli uskomushoitoja tarjoava, joko uskoo tai ei usko, se sille varmaan väliä. Mutta se, joka sitä ottaa, niin uskoo, että se toimii. Eikä siinä oikeastaan mitään muuta olekaan välissä, koska ei ole mitään tieteellistä näyttöä ja niin edespäin. Mutta tosiaan tämä oli kuluttajille suunnattu ja siellä oli sitten näiden hoitojen lisäksi myös sitten ihan perinteisikin tuotteet, siis ihan jotain saippueita, niin kuin hienoa, ja jotain syötäviä juttuja, ja sitten oli jotain hyvin hämmentäviä laitteita. Tää oli joku tämmönen orgonaattori. Mä seisoisin jonkun aikaa, en tajunnut mitään. Mutta se oli aika sama, että mitä mä selitin silloin aiemmin, että miksi mä en tajunnut tämän UFO-kontaktihenkilö Kalev Riikosenkin jutuista yhtään mitään. Se on aika lähellä sitä, että jos mä ottaisin jonkun top 1000 alhaimmassa listalla, vaan kun uskon, jos kukaan ei tiedä mitään, selitän kaikkea bla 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 jostain asioista ja termeistä, mikä ei ole meidän yleissivistyksessä käytössä. Esim. Nämä energiajutut, mä en vaan tajua, että minkälaiseen kognitiiviseen dissonanssiin nämä ihmiset on joutunut, mutta se kun siitä se ei oikeasti toimi, se ei toistu, eikä siinä ole havaittavaa elementtiä ja muuta, että mistä tämä juttu tulee. Uutena mulle tuli tämä veden käyttö moottoreissa. Mä olin silleen, joo, mitä? Mä en osais sanoa, mihin se viittaa. Jotain näitä ihme höyrypäisiä juttuja, joita nyt on aina. Tietenkin tämä kylähulluus on nyt paljon laajempaa kuin aiemmin. No okei, joo. Ehkä mä en hyvä muistaa tämä historiallinenkin viitekehys, että kyllä tämä huuhaata oli paljon enemmän aikaisemmin. Mutta jotenkin tässä tuntuu, että mun mielestä oli 2000-luvun alussa oli kuitenkin vähemmän kiinnostusta näihin asioihin ja ihmiset naurettiin ulos. Mutta ei enää. Mutta kaikki varmaan kulminoituu siihen, että onko niistä haittaa vai hyötyä.
Se on vaikea kysymys, koska mä rinnastan ne uskontoihin tietyllä tavalla, mutta ei nyt ihan samanlaisessa merkityksessä, mitä voisi ymmärtää. Ehkä jossain japanilaisessa mielessä. Siis semmoisessa, että sä teet jonkun rituaalin, mutta sit sä voit olla vaikka kristitty buddhalainen ja shintolainen samaan aikaan. Siis se, ja niin, itse asiassa ne on tosiaan aika taikauskoisia ihmisiä myös, eli niillähän on paljon näitä juttuja. Japani on aika hyvä esimerkki. Niillä on esimerkiksi vahvasti uskomus siitä, että veriryhmä kertoo paljon ihmisen persoonallisuudesta. Ja oikeastaan tämä on tehnyt aika paljon haittaa Japanissa. Eli tietyt veriryhmä omaavat ihmiset, niin heitä kohdellaan syrjivästi, joka on tosi absurdia. Mä voisin keksiä päästä, että hei, se, että missä sun ihokarvat kasvaa, niin kertoo siitä, että kuinka älykäs sä olet ja jotain tämmöistä. Mutta se perustui yhteen kirjaan, joka jonkun höyrypää teki joskus ja jostain syystä ihmiset uskoi siihen. Aika perinteinen tarina. Mutta kuitenkin se, että mitä mä rinnastan uskontoon, että se, että mennään tekemään joku tietty rituaali, saadaan siitä jotain mielenrauhaa ja se on sitten siinä. Mutta nämä haitat siinä, että ensinnäkin voidaan puhua ihan, jos tämä menee ehkä arvoihin, mutta semmoinen, että et mun mielestä on hyvä, että ihmiset pyrkivät totuuteen. Tämä on niinku yksi tämmöinen, mitä mä pidän tärkeänä. Ja se, että pyrkivät totuuteen, mutta myös se, että he oikeasti menevät sinne totuutta kohti. Mä olen sen verran ylimielinen kusipää, että mun mielestä tässä maailmassa me voidaan todeta, että jotkut asiat ovat enemmän polulla totuutta kohti kuin ne jotkut toiset. Ja mä edustan sitä lammassukupolvea, jonka mielestä yliopistojen verkosto tarjoaa sen parhaimman tutkimuksen, eikä joku höyrypää bloggari jossain omassa kellarissaan, joka sitten kirjoittaa nettiin niitä juttuja. Joo, ja se on niinku se yksi. Ja sitten toinen on tietenkin tää ihan nämä suorat asiat, eli se, että ihmiset kuolee siihen, että ei hankin hoitoa. Eli me omalla tavalla palataan lääketieteellisessä kehityksessä 2000 vuotta taaksepäin, jolloin ihmiset olivat hyvin elinvoimaisia ja hyvin terveitä. Eli ihan sanotaan kuolemat. Se on ihan hyvä termi. Ja sitten kaikki sairaudet ja muut, mitä ei sitten hoideta. Sitten tietenkin yleisesti kolmantena voi olla tämmöinen höyrypäisyys, eli se, että nykyään näissä huuhaajutuissa ei ole yhtä asiaa, vaan sinne aika paljon, kun menee niihin piireihin ja pysyy niissä, niin siellä tulee aika paljon kaiken näköistä juttua. Eli kuluttajapuolella sä menet sinne hengen ja tiedon juttuihin, ja yhtäkkiä sä uskotkin, että on 4 neulottuvuuden liskoherroja ja valtioliittoteorioihin, missä kaikki tämä hallitus ja muu kontrolloi meitä kaikkia, niin kuin minuakin tällä hetkellä. Minua kontrolloidaan siihen, että minä puhun näitä höyrypäitä vastaan, jotta nämä tietyt videon katsojat voisivat liittyä tähän lammasjoukkoon, ja minut on sirutettu, kun otin sika-influenssarokotteen aikoinaan, ja nyt sitten tässä minua NSA kontrolloi tuolla etälaitteilla, ja puhun tästä nyt sitten. Mutta siis konkreettisia haittoja totta kai ihan vaikea suoraan sanoa. Tietenkin sitten neljäntenä voisi vielä sanoa tämä ukottaminen. Eli vaihtoehtohoidoilla on kaikista helpoin kusettaa, koska niissä ei ole kauheasti mitään kuluttajasuojuttuja tai mitään muita säädöksiä. Tietenkin hyvänä puolena oli se, että Euroopan unioniltahan tuli se, että ei voi laittaa perusteettomia väitteitä näihin elintarvikkeisiin, esimerkiksi superfoodeihin, koska ne oli perusteettomia väitteitä. Mutta tietenkin tämä kierrättiin heti, koska superfoodia pelästyttää se, että he menettävät rahansa, kun he voivat myydä jo niin helvetin korkealla katteella halpoja tuotteita, niin kierrättiin sitten, että tämä tekee hyvää, tämä lisää vatsasi hyvinvointia, joka on hyvin ympäripyöreä väite, kuin ennen siinä saattoi olla, että tämä vähentää mahdollisyövän riskiä tai jotain tämän tyyppistä. Mutta siis viittaan edelleenkin Motin tähän dokumenttiin, eli siihen, että
valvova viranomainen tämmöisessä asiassa on kuluttaja-asiamies, joka on Suomessa paskin viranomainen ikinä ja voimattomin viranomainen ikinä. Eli käytännössä sieltä ei tule mitään. Mä en tiedä, miksi se virasto ei ole olemassa. Sitten toiseksi se, että tätähän siis yritetään. Tämä on kyllä itse asiassa mielenkiintoinen, ja tietyllä tavalla mä ymmärrän, ja mun on vaikea suhtautua siihen, mutta itse vaihtoehtohoitoa järjestöt, siis osa näistä, haluaisi, että nämä uskomushoidon määritelmää. Niin uskomushoitotyypit, tietyt järjestöt teki tämän lakialoitteen, ja sitä oikeastaan pyöritelty aika pitkäänkin, jossa nämä uskomushoitoja tarjoavat tahot olisivat Valviran valvonnan alaisena, ja nimenomaan olisivat tietynlaisessa, niillä olisi tietynlainen titteli, että ne olisi niin kuin uskomushoito joku osasta tai joku tämmöinen, ja että siinä olisi ne vaaditut koulutukset ja muut. Ja mun ristiriitainen suhtautuminen on oikeastaan siinä, että mä pelkään vähän sitä, että se antaa ymmärtää, että näillä ihmisillä on mitään ammattitaitoa tai on mitään oikeaa tietämystä asioista. Et siis totta kai niiden omasta asiastaan, eli mikä ikinä uskomushoito X onkaan, mitä tekevät, mutta antaa se väärän kuvan siitä, että näissä jollakin tavalla verrattavissa julkisen tai yleisen terveydenhoitoalan ammattilaisiin. Se on se ristiriita, mikä mulla tulee siitä. Mutta periaatteessa mä näkisin, että kompromissi olisi kuitenkin, että tämä lakialoite voisi mennä eteenpäin. Mä en ole ihan varma, voisiko sitä muuttaa jollakin tavalla, että mun ongelma, mitä mietin, niin ei sitten tulisi käytäntöön. Ja mä mietin, että onko se periaatteessa on jo siinä. Vaikea sanoa. Mä ymmärrän, että miksi sitä lakialoitetta on vaikea miettiä, että mitä sen suhteen tekee. Ja edelleenkin, näin muissakin maissa ei ole yhtään mikään argumentti. Et mieluummin katsotaan, että mikä sen konkreettinen vaikutus on ja mikä se konkreettisesti se esitys on. Ihan sama, vaikka se olisi Suomessa ainoa maa, jos se sitä ei ole. Menipäs taas ankstaamiseksi. Mut joo, ehkä tää nyt riittää. Ei mulla oikeastaan ole mitään muuta sanottavaa. Voi tietenkin laittaa kommentteja, niin YouTube-kommentointisysteemi, oi saatana. No ihan oma aiheessa sit joskus. Sanotaan näin, että mä en tiedä kommentoiks mä enää koskaan YouTubeen. No, katsotaan vaan mitä sen suhteen tapahtuu. Älä siis kommentoi. Laita sinne muun TVn puolesta kommentteja. Siellä voi ainakin kommentoida ihan ilman tätä kai isommasta paskaläjää päällä. No, mut hei. Heippa. Juha kuittaa ja kiittää.